Eli siis nyt mä heräsin, tai no mä en nukkunut ollenkaan, mä pelasin Overwatchia ja Steepia koko yön. Joo, täällä on vähän ääntä taustalla, mä nyt nopea kuvan tähän. Nyt mä en tiedä tälle päivän plääneille oikein, mitä mä menen varmaan ainakin akvaarioon ehkä. En ole yhtä varma, mut joo, katsotaan mitä me tänään tehdään. Eli siis nyt tää on kuvattu 8 tuntia sen mun aamupätkän jälkeen, mä pelasin siis 10 tuntia kaikkea Overwatchia ja kaikkea. Mutta hei, nyt mä mennään akvaarioon, hippii, mä mennään jonnekin akvaariopaikkaan, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Nyt me ollaan täällä ja siis on ihan helvetin, mä en näe mitään mitä mennään akvaarioon. Eli nyt mulla on jo mun kuulokkeet mukaan, niin tähän voi tulla paljon taustalla. Mutta me ollaan täällä, tää oli siilais joku juttu, nyt mennään katsomaan missä päin se on ja mitä täällä on. Eli siis nyt me ollaan kerrelty täällä jonkun verran, mut mulle... Kato täällä minkälaista. Niin toi, täällä on toi... Onko Jari Sillanpää? Siis nyt me ollaan pyöritty tässä vähän aikaa liittyen. Mä tajusin, että tuolla asuu Jari Sillanpää. Eli tuolla minne mä nyt zoomailin, olisi Kuudestalos. Siellä asuu Siltsu Viltsu, mut ei mulla ole oikein muuta. Mä vaan tajusin sen ja huomasin sen. Eli siis nyt me ollaan sisältä, täällä on joku tämmönen aguaskostilas täällä. Jotain täällä on vaan jo tämmösiä random juttuja. Täällä on kaikkea. No. Ja siis toi tämmöstä ei oikein muuta alku nyt. Siis nyt täällä on näitä lajivalikoimia jonkun verran. Ja sitten täällä on tämmösiä ihme ahvenhommeleita. Paljon ahvenhommeleita. Ja toi, täällä on joku miakkone. Sitten mä... Noin, mä haluan... Ja sitten toi... Tässä on joku miekkone. Ihan miekkone on paljon. No niin, sit nyt täällä on. No mitäs täällä on? Mä en tiedä jotain. Jotain koralliriutta ukkeleita. En mä tiedä. No jos tää on, niin sit tää on rausku. Sitten täällä on tämmöstä hauskaa. Nyt me ollaan täällä, täällä on joku yläkertahamma. Joo. Sitten täällä on jotain pöytiä, joku juttu. Face painting. Täällä maalataan naamoja. Sitten täällä on jotain muut random shit. Tässä on joku tämmönen. Täällä on lisää altaita. Täällä on pikkukaloja. Täällä on siellä untsin. Mä oon sanonut nää englanniksi. Nautilius. Come on, siia riemuutto. Täällä on tämmösiä. Onks toi aika pelottava? Toi on muuten tosi pelottava toi. Toi on tosi pelottava, kun toi avaa tätä suuta. Hyi vittu, se on tosta kylmiä väreitä, saatana. Mä uskallan tulla tänne enää ikinä uudestaan. Täällä on vaan pikkukaloja. Sitten täällä on. Täällä on jotain lisää pikkukaloja. Ja joo, pikkukaloja. Siis oikeesti mä en kestä, ne on jo niin sairaan pelottavia. Haluun pois. Vää. Joo, mutta tää paikka oli tosissaan aika lailla. Tässä mä ehkä vähän tsekkailen näitä vielä, mut tässä oli niinku näitte kaikki kalat, mitä mä täällä oli. Joo, mennään katsoa, että mitä muuta me tehtiin tänään. Ja sitten täällä on vielä tämmönen oktopusi. Siellä maassa on oktopusi. Oktopusi. Siellä on oktopusi. Joo, oktopusi. Miksi mä en huomaa näitä? Täällä on ihan sairaan nopeen näköinen rapu. Look at this mate! Kyllä mun piti nää imukuppihirviöt sittenkin vielä kuvata. Mä unohan näitä. Eli tää on tämmönen ihme imukuppiäijä. Tässä on joku video siitä. Joo. Eli siis tässä on näitä pieniä kaloja. Täällä on vielä, täällä oli joku minipuoli vielä. Eli me ei nähäkään, niin sit täällä on vielä tämmönen. Mut mä halusin testata, kun täällä on look inside. Niin mä haluan nähdä, mitä täällä on. Kato. Sitten tää on kolmas, toinen ja sitten täällä oli jostain siis jotain rasteja, en tiedä miksi. Mut joo, nyt mä uskon, että ei täällä ole enää mitään hommaa. Ja yllätys,
Ja yllätys, yllätys, täällä oli jotain. Täällä on jotain tämmösiä. Täällä on jonkunlainen rauskulta näyttää. Sitten täällä on tämmönen. Pane sormi sisään. Ja sitten täällä on tämmösiä hienoja. Ja mä en tiedä, mitä ne nyt on. Näyttää olevan toi. Jotain kaloja kuitenkin. Tuolla on pääkallo. Toi tappaa. Ja sitten täällä on vielä lisää näitä. Ja nyt mä vedän tän grippin, eli mihin me tullaan seuraavaksi. Täällä on vielä lisää, okei. Okay. Nää on siis matkaamme. Täällä on vieläkin noita hait vähän. Täällä ei oo mitään, täällä pitäis olla jotain liskoja, hyi. Eikö tossa siinähän yks semmonen on aika pieni. Mä ehkä voin zoomata tuon. Joo, hyi vittu. Voi sammakkoja, noin sammakkoja, myrkkysammakkoja. Mä oon nähnyt kaiken. Mikä toi on? Ja sitten täällä on joku tämmönen. Kolme tämmöstä tumputkeloa. Ja nyt sitten ollaan virallisesti at the end of the way. Eli nyt toivotaan, ettei tässä tule lisää, ettei tää on liian akvardia. Yllätys, yllätys, täällä oli yläkerta. Let's go. Katsotaan, täällä on medusoja. Jättiä. Medusoja. Lisää medusoja. Minä. As you can see. Mikä siellä on? Feel the touch of a jellyfish. Albaraki. Okei. Nyt katsotaan, että miltä. Tämä viitti. No niin, serkkua vai serkut? Serkut. No niin, uudestaan. Joo, tämmönen. Joo, no pitikin täällä olla sitten vielä saukkoja. Aika nätti paikka muuten. Etitäs saukot. Where are they? There are they. Siellä ne on. Perusaukot. Täällä on jotain baby otter. Ottereita. Venäma chikkaan. En mä kyllä niitä näe, mutta täällä niitä pitäisi olla. Ja nyt käydään vielä tsekkaa. Onko täällä anything else? Täällä on joku exitti. Joo, ei siis mitään. Nyt me ollaan täällä tilaamassa ruokaa. Akku lämmittämässä. Joo, ruokaa. Mun luokku loppui ihan, niin mä en toi saa varmaan ruoasta video, mutta kuitenkin niin nähdään sitten jossain. No niin, nyt ihan vaan nopeasti, eli mun akku on ripannut, joten siis nähdään sitten kotona. Eli nyt mä syötiin, ruoka oli hyvä ja joo. Ja siis täällä on look at this view. Mut joo, ei muuta. Kiitos, että katsoit tätä videon. Tää oli homma meidän toisesta tai kolmannesta päivästä, mitä te nyt sen otatte. Ja nyt me nähdään ensi videon parissa. Se olisi moi moi!